wishing more. Maybe you should wish it more. No niin, terve, meillä se nimi on Jon Loksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tai miten aiheena on, että onko Joontu haukkuman nimi? Kyllä on. Olette varmasti kuullut, että mä olen sanonut, että minä en tykkää Joutun nimestä, niin mä sinun pirän haukkuma nimenä sitä. Mä tykkään vain Jonttu nimestä, eikä Joutun nimestä. Jonttu on paljon parempi nimi. Et. Joo, koittakaa Jonnet jo ymmärtää. Jonttu on paljon parempi nimi. Niinku mun kanavassakin lukee Jonttu Vlogs, niin sit se on Jonttu, eikä mitään Joutu. Et. Mä pirän haukkuman nimenä, niin kun te pirän ihan Jonne-sana haukkumana. Minä pirän sitten Joutun nimenä. Tai Joutun nimi haukkumasanan. Et. Kun te pirän Jonne-sana haukkumana, niin mä pirän sitten Joutun haukkumasanan. Että, Kyllä. Mä pirän itse sinä Joonu nime haukkuma niminä. Että. Niin kun mä olen aiemmassakin nimessä sanonut, että Joutu on haukkuma nimi. Et. Joo. Kyllä. Eli Joutu on haukkuma nimi. Mun mielestäni. Et. Joo. Kyllä. Se on vaan niin. Mä en pidä Joutun nimestä. Et. Joo. Mutta joo, nämä videot näitä olla nyt sit tässä ja joo. Mutta joo, se on moro. Ja kun katselen, niin tunnista enää sitä en.